Huomenta. Mä oon ekan kerran herännyt 6 aikaan, kun Hugon puhelimessa oli herätys. En tiedä miksi, Hugo ei osaa sitä niin paljon käyttää, että onkohan räpeltänyt ja mennyt kello 6 herätys. No, sen sammutin ja nukkunut vähän miten sattuu tuossa sitten aamuyöstä ja aamulla. 8 aikaa mulle alkoi tulee viestejä tuossa. Viestiääniä ja sitten mulla oli herätys, kun tämä on se työtoiminta-aamu. No, enhän minä muistanut sitä eilen, että sammuttasin sen sieltä, niin, se sitten varmaan herätti tuossa Hugo ja Roni ja ne nousi 8 jälkeen. Ja mä en tiedä, mikä tässä terveessä jalassa on. Täällä polvitaipeessa on jotain, niin kun, että sitä aina välillä vihlasee tuolta. Sillain ei terävästi, vaan sillain vähemmän sattuu, mutta vihlasee kumminkin. En tiedä miksi. Juttelin tuossa Emman kanssa puhelimessa pätkän ja menen sen kanssa eilen kuskaan niitten isää. Menen sen kanssa huomenna kuskaan niitten isää kauppaan. Ja Emma pyyteli, että josko mä tulisin kuskiksi, kun Emma sanoi, että hän ei anna sille autonsa. Niin, että hän voi olla mukana, mutta että hänen ei tarvi ajaa. Mä sanoin, no kyllä mä voin lähteä ajaan, että ihan mukavaa. Mulla on huomenna aamulla Hupsulla 9:30. Ja sitten mä kävelen sinne asemalle työtoimintaan, kerkien siellä olemaan tunnin, vähän reilu, kun sitten se aika on käytetty, niin 12 loppuu se päivä, niin sitten Emma tulee hakemaan mut siitä. Lähdetään sitten hakemaan sen isää kauppaa. Ja tuossa tein Ronjalle aamupalaleivän. Ja Hugollekin tein leivän. Hugo sanoi, että ei hänen ole vielä nälkä. Mä laitoin sen siihen pöydälle. Mä sitä syössä siitä sitten hetken päästä. En tiedä, onko syönyt. Kun tuossa juorusin puhelimessa, täytyy mennä kattoon, että miltä näyttää tuolla olkkarissa. Mutta aika hiljasta siellä on. Ne pikkusen tuossa kinaski, mutta se on ihan selvä. Eilen oli kans vähän semmoista ilmassa, että olisi halunneet lähteä, koska asennoituivat, että uuteen kotiin mennään. Mutta tänään on nyt se päivä, kun mamma tulee hakemaan, niin kyllä tämä hyvin menee. Toi ruoka tuossa jossain vaiheessa, niin katsotaan sitten, että onko se sitä riisiä vai makaronia, että mikä maistuu ja kuinka paljon mulla tuo on. Anteeksi, kun haikuttelen. Tämä on niin kostee nyt tämä asunto. Jotenkin niin kuin tuntuu, että tuo vessassakin se ei ole patteria. Vaikka se ovi on auki, niin ne käsipyyhkeet, ne ei kuivu ollenkaan. Eli menee niin kuin pesuun sitten, kun kastuu, niin laitettava tuonne pyykkikopan reunalle kuivuun. Ja kun ne alkaa sitten haisee, jos ne on liian kauan kosteina. Huomenta, Pirpaliina. Ok. Sieltä tuli yksi pikkunen söpöliini, joka sanoo, ok, ai, törmäsitkö sä tuohon termostaattiin? Törmäsitpä. Se oli patterin termostaatti. Ok, mitä sulle kuuluu? Söikkö leivä? Söi. Ottiko Hugo sen leivä? Okei, mun täytyy sitä mennä tuppimaan, että syö leipää, lapsi, syö leipää. Nukkuuko tytöt vielä? Nukkuu. Joo. Tytöt oli mennyt tuonne olkkarin pedille, kun tuolla ei toi netti toimi, tää mummun jaettu netti. Se ei tuo siskon petihuoneessa toimi kunnolla. En tiedä, miksi tää menee näin, tää nettisysteemi. Niin on nukkunut tuo olkkarissa seinän takana, niin siellä nyt sitten. Jep. Mutta kai mä katon noita tenavia tuossa. Mä nauroin Emmalle, että mä menen tuikkiin niitä neulalla, että saadaan ne tuohon tappeleen ja poraan.
kun aamulla jo oli vähän semmoista kinaa tuolla, niin olisi turha hiljasta täällä. Palataan. Moikka. Tuo lapset kuuntelee jotain tubettajaa, joka kertoo Redditistä tarinoita. Eli ilmeisesti suomentaa ja kertoilee niitä sitten. Tosi tarinoina ihmiset kirjoittaneet. Jotkut tuolla on ihan selkeästi semmosia, että no huha, hei ja rommi ja pullo. Että ei ole totta, mutta siellähän kuuntelevat. Eivät ole kovin pelottavia, että Eronia niin kuin niistä ymmärrä sillä lailla. Ei haittaa, vaikka siellä semmonen pyörii. Minä pistin tämmöisen mekon päälle tänään. Tämä on tosiaan sen pituinen, että on ihan mekko. Mä näytän jossain vaiheessa kyllä peilistä. Tämä oli silloin, kun mä oon ollut pullukampi, niin mä ihmettelin, että tämä on ihan kauhea. Kun tässä on tuossa vyötärön kohdalla tulee semmoiset niin kuin lisäpussit tai semmoiset. No, näette sitten. Tulee semmoiset, niin ei ollut kovin hienon näköinen silloin minulla. Sitten kun sain painoa alas, niin on kivamman näköinen moililija. Ja nyt on sitten vielä lisää pudonnut edellisestä käytöstä, niin näyttää ihan hyvältä. Lapset on syönyt tuossa pahtoleipää ja suolasena ja makeena ja vohvelit meni. Ja mä tuossa sanoin, että jos mä teen makaronia ja jauhelihaa, niin osa on sitten rääkynyt, että ei, he haluaa nuudeleita. Mä tein nuudeleita nyt, että tehdään makaronia ja jauhelihaa. Osa ilmoitti, että ei aio syödä, mutta ei sitten. Sitten mua kutittaa niin näitä alaripsiä. Ai vitsi, kun aina välillä on nämä alaripset tämmöiset, että ei kestä kosketusta. Semmosia tarinoita siellä lapset kuuntelee. Me voitais pistää vihreitä nyt tänne vesirajaan. Mä en varma, onko mulla vihreitä ennästään. Taida olla. En ole varma, mutta nyt ainakin tätä laitan. Uutta, jonka sain Angelikalta ihanasta hyvän mielen paketissa. Tämä on tämä UFO-mies. Jep, sitten me laitetaan vihreätä tonne ylös. Tonne. Onneksi tepsi, kun veti sähköjohdon pois seinästä. No ehkä se tepsii. Tietokone sammui. Ai niin, siis juu, se silloin oli toi pöytätietokone, kun läppäreissähän on toi akku. Joo, siellä tarinaa kerrotaan ja minä kuuntelen täällä ja kommentoin. Voi että toi toinen. Mä oon kyllä niin hyvä meikkaus. Siis mä lähinnä opettelen kaikkea, kun hän koklailee ja silleen. Siellä ihanasti tapellaan ja huudetaan mummua. Mikä on hätä? Mikä on niitten asia? Oi, sä oot täällä vielä. Liljami. Tämmöstä. Yritän olla kuuntelematta ton tarinaa tuo, mutta sitten väkisikin, kun se on noin kovalla. Mä vein sinne kaiuttimen niille, kun ne halusivat kuunnella. Mä kuuntelin Huukon puhelimella ja mä sanoin, voittehan te pistää tuohon
koneelle ja laitetaan kaiutin. Mun on pakko tätä. Siis tää niin, kuin niin huutaa mun nimeä, että minä tarjoan. Ihanaa. Tosi nätti. Katsotaan, onko täällä mitään, mitä voisi pikkusen sutasta tuonne. Mä en taas muistanut mitään primeria tuonne luomiin laittaa. Niin sinne voisi vähän jotain sutasta tuonne. Siinä on nyt tuota vihreätä vähän. Mulla on vaaleanpunasta kaulassa ja näin, mutta me otetaan täältä, kuulkaa, tää koko. Tämmönen palkki. Anteeksi, kun toi peili tässä hilloo. Oi. Ihana. Mitäs mä tässä muuta mietin tonne ylös? Nyt on tää korkattu. Ja aion kyllä täältä näitä. Toi oranssikin on niin herkullisen värinen. Ja kyllä. Tehdään joku kerta sillain, että mä oikein suunnittelen sitä meikkiä. Niin kun, että nyt otan noi paletit esille, mitä käytetään. Niin, tehdään kunnon meikkiä. No voi, onko teillä siellä kova riita menossa? No voi, ei, Ronja kiusaa siellä Saakaa tai Liliaa. Voi. Mä pistin tästä vihreä pohjasta. Avonin. Tää on ollut nyt usein siellä alesivulla. Alesivuilla lehdessä. Ja Avonillahan ne pistää enemmän nettikuvastoon kuin itse oikeaan kuvastoon. Eli kannattaa se nettikuvasto kyllä selata. Niin siellä on lisää tuotteita verraten siihen lehteen. Näin tiedä. Mä en ole nyt, mulla on ollut niin kuin olevinaan tilaukset. Siis on niin kuin katsonut, että noi voisi tilata, mutta en ole tilannut. Niin 2 kuukauden ajan tässä. Että on vaan jäänyt tilaamatta. Ja katsotaan, tuleeko ne lokakuussakaan tilattua. Siis päivävoidetta mä tarttisin, meikin poistoainetta. Että ne on kyllä semmoset, mitä tarttis. Ihan aikuisten oikeesti. Tästä pistetään highlighteria. Mä en nyt jaksa bronzeria laittaa, enkä mitään muuta sen kummemmin. Täällä mä kaivan yhtä highlighteria. Joo, me tehdään kyllä joku kerta meikki sillä, että mä oikein niin kuin mietin ne valmiiksi tuohon pöydälle, mitä me käytetään. Tähän on aurinko. Maksaläikkää auringosta. Se on loppunut se voide tuossa joku aika sitten, se mikä piti myös näitä pois, näitä aurinkojuttuja. Se semmonen monivoide, mitä mä pääsin testaamaan, niin sitä mulla ei ole enää. Mutta se oli niin kallista, että mä arvaa sitä niin kuin ostaa.
Tää on mummon tuoli ja nyt näitä kyläisiä istumapaikkoja. Tule Doris jo hakemaan pikku riiviöt kotiin. Ihanaa. Mä menen kohta tekemään sitä ruokaa. Eli mä keitän makaronia. Pistän sinne tota öljyä. Niin, no en mä tuohon makaroniin laita, mutta siis juu. Makaronia ja sitten mä otan ja heitän sinne sekaan, kun mä oon ne keittänyt ja kaatanut veden pois, niin mä heitän sitten ne jauhelihat sekaan. Saaka nipisti. Minkä takia se nipisti? Sano sille, että ei kenenkään, ei ketään saa satuttaa. Mummu suuttuu tommosesta. Jep. Nyt ei me laiteta muuta. Hyvä se on, kun se maalaa. Hiukset on vähän tämmöset. Ne saa olla vähän tämmöset. Ne oli tosiaan kahdella nutturalla. Ne saa olla. Mä en ole mitään niihin laittanut, mitään tököttiä. Illalla mä taas pistän ne nutturalle. Ai että ihanaa. Siellä ne kuulkaa, ne pikkuenkelit huutelee. Mummo tykkää, mummo tykkää. Mummo ottaa nyt tätä vihreätä Harry Potterin Polyjuice potionia. Täällä on glitteriä ja... Tää on tämmönen silikooninen lasta. Tää on vähän vänkä. Vänkä jännä. No? Hei, älkääs te isot nyt menkö siihen mukaan. Aika kiva. Mä menen tekee ruokaa ja kopautan noita lapsia, että ne hiljenee. Se teho aika usein. Niitä vähän nuijin. Ihanaa. Tiedättekö, tää on kuulka musiikkia mun korville. Oh jee. Ihanaa. Itketään ja oi oi oi. Tämä on hieno. Ehkä mä selviän tästä. Me mennäänkin nyt Ronjan kanssa kattoon päivän posti. Sillä saadaan tää kiukku pois. Ja sittenhän ruokaa. Palataan. Toi huutaa toi setä tossa nyt, niin ei kauaa kuvata. Mutta tämmönen asu. Tää on tämmönen. No niin näin. Tää on niinku tämmönen löysä täältä leveä. Ihana. Tykkään. Näin. No niin, siellä se tarina kuuluu taustalla. Toivottavasti ei ihan hirveästi. Postilaatikossa oli 4 kuorta. Korunalta tuli kalenteritarroja. Mä avaan tän täällä teidän kanssa ja sitten mä laitan ruokaa tulee. Ronja unohti kiukut ja muut ja noinkin varmaan hetkeksi unohti. Kiitos kun tuet pienyrittäjää, Tarja. Vai oliks tää niinku Tarja, tää ihminen, saattaa olla. Tai tää muuten olla sillä, että tää on Tarja, tää Gorunan. En oo varma. Kummin niin. Minä tilasin. Tää on ihana. Kiitos tilauksesta, Tarra. Ihana. Näitä peruttulappuja. Ja nyt myös siirretty lappuja. Saunakiuluja lisää. Ja sit mä laitan tämmösen autotarran, kun mä oon niinku käynyt vaikka kaupassa Emman kanssa autolla. Niin mä oon päässyt niinku autokyydillä tai ajanut, mutta niinku sillain tykkään laittaa. Mä kirjoittelen kaikki tommoset aina kalenteriin. Tosi kiva. Nyt mä laitan makaronia kiehuu ja pistetään sitä nyt tuohon isoon. Kokeilin mun makaronipurkkeet, siellä tuntuu olevan makaronia. Tässä nyt tuo hypisee, se on aika kovalla toi, mutta kuulevat kaikki ton tarinan nyt tuolla.
Mutta reilu puoli kattilallista vettä. Yleensä mä heitän siihen päälle vielä kannen, että otan kyllä mun nopeammin. Mä nytkin heitän ja sinne toi yksi vihalieni, koska sillä saadaan makua tuohon. On mulla tuo jotakin makaronia tuossa purkissa, vajaa puoli purkkia. Kyllä sillä saadaan noille lapsille yksi makaronipöytä tehtyä. Tehdään nyt se niitten tyylinen, että makaroni. Eli mulla on niinku näin. Täällä on tavallista ohjalla ja sitten on näitä ja pari perhosta. Tulee tommonen sekalainen. Niitä tehdään. Kaivetaan tuolta se kansi siihen päälle. Eli ei tarvi suolaa, kun on aasinkuitenkin tää. Pimeällä sadesäällä. Noin, hän saa jäädä tohon. Tohon odottelee ja mummeli menee nyt ton kattoon postin loppuun ja taidan vähän pelailla puhelimella. Ja juu, Ronja oli hyvällä tuulella, kun käytiin. Me vietiin roskat kanssa, oli kaksi pussia eteisessä tullut, kun ei ole niitä säkkejä nyt, niin. Käytiin ne heittämään. Ja nyt tosiaan toi ruoka ja sitten toivottavasti toi äitimamma tulee sitten jossain vaiheessa näitä hakeen ajoissa, että mummo saa relax. Näin tehdään. Temu on perillä jo. Matkahuolto ilmoitti tuossa 10 aikaan, että paketti on automaatissa. Kerkeen se huomenna kyllä hakee. Palaillaan. Moikka. Iltapäivä. Mummo alkoi väsyä, mutta ennen kuin mummu ihan hermostuu ja semmoista, niin pyysin, että jos Doris kuitenkin hakisi noi lapset. Jo, siellä on vielä siivous kesken, mutta kello on 2, niin lapset lähti justiin. Ja Doris toi mummulle suklaata ja rahaa. Eikä olisi tarvinnut kyllä mitään ruokarahoja laitella. Mä otan sukat, kun omiahan ne on noi nassikat, siis omia jälkeläisiä. Mutta mun täytyy Dorikselle laittaa, että kai se oli siitä justiin, että kun ne oli ylimääräistä ja näin, mutta minä laitan kyllä Dorikselle viestiä tuossa vielä, että vastaisuudessa ei tarvitse sitten mitään miettiä rahaa, että mummu kyllä ottaa noita lapsia sitten sen kuukauden, siis kuukaudessa sen viikonlopun tai sitten niinku 2 yötä. Mut hei, lähettekö munkaan kävelylle? Heti tuulettaan oloa, ettei tuu että niin, etten jää tähän heti yksin. Mulla on täällä metallia ja me viedään ne. Ja täällä on yksi lasi, on pari lasia. Tuo kaapissa on yksi lasi. Mun piti antaa niille toi kaakaan juttu, mutta siis toi levite. Mä en muistanut. Tossa oli lasipurkki. Lähdetään kuulkaa pihalle ja. En ota sinne nyt kyllä. Kyllä mun joku laukku on otettava, että mä saan nämä avaimet sinne. Ei kun mä tuun varaavaimella sisällä. Mulla ei ole kuin puhelin. Tehdään sillain. Näin tehdään. Postissa oli asumistuen tarkistuslappu. Ja se on aika helppo kun menee nettiin sitten Kelan sivuille vaan sen naputtelee, niin se on äkkiä tehty. Huidan sen varmaan tän. Hiekkaleluja otettiin, eli noin meidän sauna kautta hiekkalelut. Niin Ronja halusi leikkiä pihalla, niin otettiin ne nyt tohon. Ja sitten taas kun joku tulee, niin otetaan ne saunaan sitten ja pestään siellä. Tämmöstä. Nyt mennään tosiaan metallialasin kanssa tonne
Ja lukulasit päässä. No nämä oli aika, noin aika hyvät sillä, että pystyy kyllä käveleenkin näin. Ovat huomaamattomat tuossa silmillä. Mutta onhan noi ihania, mutta niillä alkoi nyt olemaan niin kuin, että he haluaa sinne uuteen kotiin. Ja tota, vähän semmoista levotonta ja varmaan mummun levottomuus tarttuu. Mä sitten yritin kanssa sanoa, että kun mummu on tämmöinen höppänä mummu, että ei aina jaksa, että tota, nyt äiti hakee vähän aikaisemmin, vaikka ei ole siivonnut vielä loppuun. Ja tota, tämmöstä. Mulla on tosiaan tää mekko päällä ja sitten ihan noi mustat kengät jalassa. En mä tiedä, onks tää nyt niin hienon näköinen yhdistelmä, mutta onpahan tota jotakin jalassa. Mulla kävi mielessä tossa, että mä laitan ne pitkät saappaat, mutta en mä muistan. Mulla on kahdet pitkät saappaat. Oh, toiset on pikkusen erilaiset. Kylläpä nyt paistaa niin, että. Jep. Hei, kiitos teille ihanille, että olette tilannut mun kanavan. Ja jos et oo tilannut ja tykkäät mun sisällöistä, niin pistä tilaten. Tilanne elää koko ajan, aina lähtee joku pois, joku tulee uusi. Sitähän se on, aina ei jaksa jonkun videoita katsella, eikä siinä mitään. Mutta jos jaksat, niin pistä tilaten. Ja tota, jos tykkäät mun videoista, niin hyvä tapa näyttää se on sit painaa sieltä peukkua, eli tykkää videosta. Ja kiitos hei kaikista kommenteista, korteista, paketeista. Ja älkää hei nyt kukaan aatelko siellä, että tota, mulle on pakko lähettää jotain. Eikä myöskään sitä, että kun joku lähettää jotain tosi isoa mulle, mistä olen ihan hirmu kiitollinen, niin että sun pitäisi sitten pystyä samaan kuin joku muu. Eihän se niin mene. Jos jollain on varaa muistaa mua jollain isommalla, niin se on hänen valintansa. Ja mä en halua, että joku muu ajattelee, että en mä, että mulla on niin vaatimatonta se, mitä mä antaisin, niin en mä nyt. Kaikki, mitä mä saan, on ne pientä tai isoa, niin mä arvostan niitä. Teidän kortit on seinällä. Myös se yksi, kun sain, jonka käytän Tokmannilla, niin tulostin sen tekstin sieltä, minkä kirjoitit, niin on seinällä eteisessä ja siellä on kaikki kortit, mitä mä oon saanut. Et mä arvostan ihan kaikkea ja älkää oikeasti niin kun miettikö sillä muutenkaan itsestänne, että kun minä en pysty johonkin niin kun. Älkää verrakko itteenne muihin. Tehdään jokainen omalla tavalla asioita. Ja tota, nyt tällä hetkellä mulla on semmoinen tilanne, että tota mun lahjat esimerkiksi niin kuin jouluna, niin ne on niin kuin vähempi arvo. Niiden arvo on rahallisesti pienempi kuin joskus aiemmin ollut. Ja se on silti antamista. Et ei se niin kuin. Ei mitata hei arvolla asioita. Ja älä ittees vertaile niin kuin muihin, että tota, jos sä haluat jotain tehdä, niin tee. Älä mieti sitä, että voitko sä tehdä, kun sä et ole semmonen ja semmonen. Mä en tiedä, saatteko nyt kiinni tästä. Ja mulle ei tosiaan ole mikään pakko mitään lähettää. Mutta niin kuin mulle tuli sillain niin kuin tavallaan paha mieli siitä, että joku ajattelee, että en mä halua nyt, että en mä voi lähettää. Kun mun piti tämmönen lähettää sulle, mutta en mä nyt, kun se ei ole niin arvokas ja semmonen. Ei. Eikä niitä isoja paketteja myöskään kukaan lähetä sillä, että katsokaa mua. Siellä on takana
takana tota niin, aika ihania ihmisiä, jotka mulle paketteja on laittanut. Ja mä arvostan ihan älyttömästi. Kommenteissa näkyy Katia Angelika, jotka juuri viimeisiä laitteli, viimeisimpiä mulle. Ja ne on tosi lempeitä, lämpöisiä ihmisiä, että tota, ei he lähetä nyt pistään kenenkään arvoa mitenkään huonommaksi, eihän. Teslalla siinä haettiin lasta, niin kyllä. Ei siinä mitään. No, mä en kannata sähköautoja sen takia, kun niissä on niitä ongelmia niin paljon ja sitten tota, ei ne ole oikein Suomen talveen hyviä. Mutta mitäpä tässä arvostelen, kun ei mulla ole sitä bensa-autoakaan. Joo, en sen enempää tuli vaan mieleen. Mutta jokainen taaplaa tyylillään ja tykkää mistä tykkää. Mutta tosiaan hei, ei lähetä dissaan itteemme missään kohtaa, että en minä voi tuommoista tehdä ja en minä, ei mulla ole niin hienoja vaatteita kuin noilla muilla. Ja mitä sitten? Sinne vaan, anna sun persoonallisuutesi näkyä ja luonteesi ja oo oma itsesi ja nauti elämästä ja semmoista yritän teille tässä höpöttää, että nautitaan tästä, mitä meillä on ja tota, ei vähätellä. Te olette ihania siellä, ihan jokainen. Ja mä oon tosi onnellinen siitä, että mulla on tää kanava, että mulla on katsojia. Ja te annatte mulle ihan hirveesti. Te ootte se mun päiväkirja nykyään. Mä kerron teille juttuja ja sit mä saan teiltä niin paljon takaisin. Ja siis niin sitä semmoista, kun mä halunkin, että se on tätä hyvää mieltä ja positiivisuutta, mitä tää meitin juttu täällä on, niin se on ihanaa, kun te kaikki ootte niin kuin tuette toisia kommenteissa ja sit kun te olette mulle laittanut viestejä ja niin kuin kertonut omasta tilanteesta, ja, niin on tosi ihana, että mä pystyn olemaan tukena jollekulle. Omalla esimerkillä osoittaa, että miten voi päästä eteenpäin asioissa ja tota, tällä hetkellä olen niin kuin olen todellakin ollut onnellinen kaikista lapsistani, mutta niin kun elämäntilanne nyt, niin on tosi onnellinen, että tota, asiat on nyt niin, että mä oon niin tyytyväinen elämääni ja tota, miten kaikki menee ja miten kaikki on mun hanskassa. Täällä se hanska on. Ja tossa kun tulee viileet, niin sitten on muumi käsineessä kaikki vihreässä. Mut tosiaan, niin, pyri siihen, että teet asioita, mitkä tuo sulle hyvää mieltä ja tuo ihmisille iloa ja se antaminen, sen ei tarvi aina olla sitä konkreettista materiaa, vaan se voi olla tosiaan sitä henkistä. Oot tukena toiselle, tuo iloa, tee jotain tämmöstä. Siis ne on niinku, ne on niitä hyviä juttuja ja ne on niitä, mitkä me muistetaan illalla kotona. Et olipa kiva, se hymyili siellä mulle niin ihana, että oli niin iloinen ja voi oli kiva, kun se kehui jotain, se siellä. Se sanoi, että mulla on ihana hiukset tai ihana mikko tai jotain. Ja tota, niin ehdottomasti jaetaan hyvää mieltä eteenpäin ja ajatellaan positiivisesti itsestämme. Ja ne, jotka on niitä negatiivisia, jotka valittaa ja näkee sitä pahaa, kaikissa asioissa huonoa, niin sori. Karsitaan pois.
Ei sitä. Jos se ihminen ei niin kuin, jos sä haluat olla positiivinen ja yrität sitä korostaa ja se ihminen silti on ja dissaa ja on velloo negatiivisuudessa, niin silloin on parempi vähentää tapaamisia tai karsia kokonaan pois. Että suosittelen sillain, että ympäröi itsesi ihmisillä, jotka tuo sulle hyvää mieltä, ympäröi itsesi asioilla, jotka tuo hyvää mieltä ja esimerkiksi Anu siellä Oulussa, niin Anu tekee hirveästi kaikkea. Aina välillä, siis kun laittaa justiin, että olin siellä ja tuolla. Ja niin just lähet tommosiin mukaan, jos sulla on vaan varaa. On myös ilmaisia juttuja. Käy hei vaikka noissa näyttelyissä, taidenäyttelyissä, museoissa. Niin kuin esimerkiksi joku taidenäyttely, jos se on semmoista taidetta, mikä niin kuin on sun juttu, niin niistä saa paljon, jos on niin kuin semmoista taidetta. Mä tykkään niin kuin ihan aidosta, siis niin kuin, mitähän se mahtaa, realistisesta taiteesta. Ja luonto on niin kuin paljon siinä kyllä meikäläisellä, mistä tykkää, mutta just niin... Semmosta meinaan on hieno katsoa, kun joku on tehnyt jonkun ja osaa sieltä nostaa esille jotain semmoista, mitä ei ehkä luonnossa kävellessä huomaa itse. Jep. Me tehtiin toi koulun lenkki. Mun tarvitsis mennä tuolla kuivaimella, lattiakuivaimella tää rappu läpi, niin täällä on muutama... koivunlehti ja sitten on koirankarvoja, niin sillä kun vetelee tonne, niin saa aika näppärästi, niin täytyisi se kattoo. Mutta tosiaan, niin... vielä on hyvä olo. Ja nyt mulla on vähän huono omatuntokin, kun mä pyysin Doorista hakea lapset. Mutta sitten taas se, että parempi, että Doris haki lapset, kuin että minä kiukuttelisin täällä sitten, kun alkaa väsyyn. Ja sitten yksi syy oli myös se, että ruoka niin kuin loppuu, että ei ollut tuolla evästä lapsusille. Mutta mä siitä kyllä niin kuin mainittiin Dorikselle, että lapset vähän mulle siitä huomautti, että kun nyt sä mummo jaksa meitä tai jotain musta niin... Että mummu ei jaksa, niin se on niinku semmonen osa mummua. Ja parempi, että mummu ei napsahtele, koska mä niinku eilen pikkusen jossain kohtaa huomasin, että äläpä napsahtele, rouva. Ja tänään niinku aamulla. Mut tietysti tähän vaikuttaa myös se, että uni ei ole ollut ihan sitä priimaa. Mutta seli, ei niitä tarvitse nyt selitellä, mikä on mitäkin rasittanut. Mä otan nyt näitä mun koruja pois, kun mä oon täällä ihan kotona. Ja sit kun jos mä röhnötän tuossa sängyllä, niin nämä korvikset ja kaikki niinku... Noi pallot ei oo tiellä, mutta muut tuntuu. Ja sillain. Niin otetaan kaulakoruki. Sit mun täytyy tänään miettiä huomisen asu. Tätä en laita, koska tämä oli tänään. Niin katsotaan hei tänään vielä jossain vaiheessa, mitä mä laitan. Ja kattokaas muuta. Hiukan toi on toi meitin Saaka hyvä piirtää. Saaka on 10V. Tosi hyvä piirtäjä. Tämmöstä. Täällä on toistaiseksi hyvä olla nyt. Mä otan tän pois, tän mekon. Ja katsotaan, mitä mä laitan tohon jonkun paidan tai jotain. Katsotaan. Ja sit mä meen kattoon ton, vähän niinku katon, että jäikö tavaroita. Todennäköisesti ei jäänyt. Ne aika hyvin niitä katto tossa. Ja sit katon noi tiskit ja muut paikalleen tonne keittiön altaan lähelle. Niin palataan. Heipä hei! Mummulassa kaikki hyvin. Heitin yöpaidan päälle. Mitäs kello on? Kello on tulossa 4:30. Meen tänään ajoissa nukkuun.
Pyykkiä pesen varmaan jossain vaiheessa. Täytyy katsoa, jos huomenna vie koneeseen, kun lähden. Katsotaan. Mutta kaikki hyvin. Mä pistän tän tällä purkkiin. Ihanaa viikkoa. Palataan huomenna.